Right. Ei enää tänne tulla soittolinjalle. Vedä suutille ja jappa on kitarassa. Vedetään seuraava ralli, se on tota... Se on aika muniso. Eikö? Murat on seuraava! Seuraava ralli. Tollanen tota biisi kertoo banaaneista lähinnä. Kertoo se vähän neekereistäkin. Kertoo se neekereistäkin ja... Kaiken maailman matkalusta. Vaihtakaa paikkaa. Nyt kakkoon ne! Joo, seuraava.